Moikka! Puhutaan tänään mielipidejohtajuudesta. Mielipidejohtajahan on toimialan suunnan näyttäjä, jonka puoleen käännytään vaikeimpien ongelmien ratkaisuissa, taho, jonka puoleen käännytään, kun halutaan tietää, mitä huominen tuo tullessaan, ja sellainen taho, johon luotetaan niin asiakkaiden, jopa kilpailijoiden, median ja muiden sidosryhmien toimesta. Miten tämmöiseen asemaan sitten pääsee? Sehän on määrätietoista työtä, että missä sun oikeasti pitää pyrkiä teoillasi ansaitsemaan se suunnannäyttäjän rooli. Et miten sä omalla tekemisellä tuot alalle uutta käyttökelpoista tietoa, miten sä sidot sen asiakkaiden liiketoimintaa ja miten sä oot etunenässä viemässä toimialaa uudelle tasolle. Tähän ei ole niin oikotietä, vaan kysymyshän on siitä, että sun oikeasti pitää miettiä, että koska markkinoinnin tarkoitus on auttaa, niin sun pitää tehdä tästä määrätietoista tekemistä teidän yritykselle, miettiä, että kaikki käänteet, mitä teette, niin tuottaa asiakkaalle arvoa, ja sitten lähdette julistamaan sitä ilosanomaa. Te voitte tehdä siihen rinnalle tutkimustyötä, keskustella alan sidosryhmien kanssa, seurata ulkomaisia trendejä ja katsoa, että milloin ne esimerkiksi rantautuu kotimarkkinalle. Mutta kaiken kaikkiaan teidän pitäisi pystyä omalla tekemisellä näyttää, että mitä huomisen sumuverhon takana on. Eli tällä määrätietoisella tekemisellä koko yritys voi alkaa suuntautumaan siihen, että ne on oman toimialansa mielipidejohtaja. Ja tämä ei ole välttämättä peliä, mikä on sidottu vain isoihin yrityksiin, vaan sä voit olla sun oman toimialan, oman toimipaikkakunnan tai toimialueen kovin kaveri, minkä puoleen käännytään, kun on keskimääräistä vaikeampi ongelma. Ja tämmöinen asemahan etu on kiistaton. Sä oot rakentanut luottamuksen jo ennakkoon, jolloin käytännössä katsoen uusissakin asiakkaissa keskitytään puhua suoraan asiakasongelmista, eikä rakentamaan enää sitä luottamusta. Tällä tiellä ei ole onneksi tekijöitä jonoksasti, joten paras aika aloittaa on tänään.